Hyvää iltaa, hyvät television katsojat. Minä olen Ensio Siipparuutainen ja tämä on TV Kekkosen vaalivartti-ohjelma. Meillä on täällä tänään taas 3 kansanedustajaehdokasta haastateltavana. Heistä ensimmäisenä tässä vieressäni Kansallisesta Kokoomuksesta poliittinen sihteeri ja kansainvälisen politiikan opiskelija Henna Hopia. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Sitten siellä seuraavana Suomen sosiaalidemokraattisesta puolueesta AY-toimitsija ja raudoittaja Taisto Sorvari. Iltaa. Ja siellä seuraavana sitten Vihreästä liitosta päivystävä dosentti Hugo Vihersalmi. Hyvää iltaa. Iltaa. Joo, ja tässä ensimmäisenä kysymyksenä kysyisin teiltä, että mitä teidän puolueenne oikein ajaa takaa näissä vaaleissa? Ja jos Hopia sitä ensimmäisenä. Joo, kiitos. No, kokoomus ajaa kannustavampaa yhteiskuntaa, jossa opiskelu, työnteko ja yrittäminen olisi oikeasti kannattavaa. Se tulevaisuuden katsovaa yhteiskuntaa. Kiitoksia, ja sitten Taisto Sorvari. Niin, meillä sosiaalidemokraattisessa puolueessahan ollaan huolissaan siitä, että yhteiskunnan vastuu ja sitä kautta myös huolestuneisuus yhteiskunnan tilasta ja siitä, miten huolestunut yhteiskunta on Kiina-ilmiöiden ja joukkoirtisanomisien ja optioherrojen kautta siihen, että meiltä ei kohta enää voi odottaakaan mitään yhteiskunnallista huolestuneisuutta kaikesta tästä Kiina-ilmiöstä, mitä tässä nyt on viime vuosina yhteiskunnan saralla näkynyt. Kiitoksia. Hugo Vihersalmi. Vihreässä liitossa olemme vakuuttuneet siitä, että ekologinen konkurssi lähestyy ja tarvitaan radikaaleja toimenpiteitä. Ensi vaiheessa uusi energiapolitiikka, suljetaan ydinvoimalat ja keskeytetään se 5. rakentaminen. Jokaiselle oma vispilä pihaan ja kaalit kasvamaan sinne pihalle. Toisena vaiheena varojen säästämiseksi yhteiskunnassa voitaisiin tämä armeijahömpötys lakkauttaa täysin. Kiitoksia. Ja sitten seuraavana tiedustelisin teiltä, että mitä te itse henkilökohtaisesti oikein ajatte takaa näissä vaaleissa. Ja jos sieltä vaikka Hugo Vihersalmi ensimmäisenä aloittaisi, ole hyvä. No, mulla on tavoitteena tämmöinen luomulisä. Kun puhutaan kaiken maailman lisistä, lapsilisää ja kaikkea muut lisää, niin luomulisä. Jokainen luomuviljelijä, sille maksettaisiin tämmöistä lisää. Niin johan loppu se lannoitteiden kylväminen sinne pihan peltoon. Kiitoksia. Ja sitten Taisto Sorvari. Joo, no kiitos. No, tilannehan nyt on, niin kuin nähdään, yhteiskunnassa menossa katastrofaaliseen suuntaan. Ja se on se Kiina-ilmiö muun muassa ja sitten optioherrat, jotka ei nyt ole tehnyt mitään viime aikoina tämän koko Kiina-ilmiön eteen, koska meillähän ilmiselvästi työpaikat karkaa kokonaan käsistä ja me ei voida yhteiskunnallisesti, meidän pitää vaikuttaa siihen, koska huomataan nyt, että kun ei työpaikkoja kerta kaikkiaan ole ja irtisanomisiakin on ihan joka päivä saa lukea lehdestä, kun perkele tehtaita lopetetaan ja eikä sitten vielä optioita nostetaan ja sitten, mitä sitten tehdään? Joo, seuraavana sitten Henna Hopia, ole hyvä. Kiitos. Mulla on oikeastaan 3 semmoista tärkeämpää teemaa. Koulutus, työ ja turvallisuus. Se, että meillä on oikeasti osaavaa työvoimaa tulevaisuudessa, opiskelijoiden asioista kannetaan huolta ja näin päin pois. Että meillä ei korkeakouluteta 70% väestöstä, vaan satsataan myös ammatilliseen osaamiseen. Ne on tärkeitä asioita. Se, että miten Suomessa työtä verotetaan nykypäivänä, on aivan törkeää. Että kyllä semmoinen kannustavuus ja tämmöiset asiat niin on suomalaisessa yhteiskunnassa vähän jäänyt unohduksiin. Turvallisuus on tärkeä asia, niin sisäinen kuin ulkoinen, ja myös energiaturvallisuus. Kiitoksia, ja se olikin tässä meidän iltamme viimeinen kysymys. Paljon onnea teille vaalikentillä ja kiitoksia tästä haastattelusta. Kiitoksia, hyvät television katsojat. Minä olen Ensio Siipparuutainen. Tänään tämä ja paljon muuta TV Kekkosella. Pysykää kanavalla.